Se on J-pelaaja. Tervetuloa mukaan taas GTA:han ja kanalan seuraan. Mitä uutta tänään? No meillä on ainakin se uutta, että mä latailin tällaisen kivan pikku modin, jossa pitäisi tulla vähän randomia tapahtumia, rattijuoppoja ja semmosia. Ainakin silloin, kun ei olla tehtävässä. Eli pitäisi tulla ihan hauskaa taas. Joo. Päivä on kaunis ja Los Santos rikollisia täynnä. Ei muuta kuin töihin. Attention all units. We have a traffic alert. Target last seen driving a yellow Bravado sports car. Target's license plate 00 George Charles. All units remain on alert. Mikä auto se oli? Eli etsitään murhaajaa. Keltainen auto. Sen mä kuulin vaan. Keltainen auto. Mä menin niin sekasin tästä. Tää on tää uusi juttu just. Eli nyt yritetään löytää kyseinen auto ja mahdollisesti murhaaja siitä. Aika iso etsintäalue näyttäisi oleva. Noni. Aha. Liittyykö tää jotenkin siihen? No taka-ajo. Onkohan se tää auto sitten, jota etittiin äsken? Ehkä ne on menossa tänne. No ainakin tääkin kaveri on tulossa sinne päin, joten... Oi, no se veti. Just niinku... Kytät yleensä vetääkin. Ai, sä tipuit suoraan taivalta. No se on hyvä, että on backupia. Tuolla se menee. Kääntyykö se johonkin? Ei näy enää. Pääsikö se nyt karkuun? Josko se mennyt tänne ylös kukkuloille sitten? En nyt oikein mitään muutakaan keksä. Tulisiko se täältä vastaan? No ei. Kyllä se on myönnettävä tappio. Ei näy. Ei näy kaveria enää missä. Okei, mikäs mies sä olit? Mikäs mies tää oli? Kauhea ylinopeus oli ainakin kaverilla. Nyt sit apuvoimia tää homma. Kyllä riittävästä. Pussita taas. Noni. Ampukaa se nyt! Noni? Kuka mua ampu? Noni? Ai, maa Jussi Maihe. Aha! Ja ammuitte senkin. Noni. No ei siinä. Siitä ei ollut pitkää iloa meille siitä kaverista. No kyllä se ei oo luovutti, että nyt näe kuin chillisti se ottaa siinä. Ei sillä kiire enää mihinkään. Lähdetään me jatkaa matkaa, jääköön ne siivoon omat sotkunsa. Units reporting, 148 in, the Redwood Lights track. Tuleeko se tänne päin? Roger, we're heading over now. Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage. Dispatch, suspect located, moving to engage. La. Waste of space. Älä lähe mihinkä. Tulkaa nyt pidättäänsä. Nää on seriffi hommia, mä en näitä ala kuskailemaan täällä. Noni. Älkää nyt take them down, ku viekää ne putkaa. Taas oli syy. No, kun se vastaan varmaan tulee tässä, niin otetaan nyt tääkin tehtävä. Autovarkaus. Muuten niin olisi väliäkään, mutta en mä kyllä taida pysyä sitä perässä. Se menee niin helvetin kova. Jos se menee XX tuolla, niin eihän mulla ole mitään saumaakaan siihen keksiä, että mihin päin se on mennyt tuolla. No nyt mä sen tän näin, että se kääntyi tänne.
Siinähän se menee. Salaisuus on se, kun ei sääli autoon, Sanne. Oi juotana. No niin, siinä taas mennä. Jumalauta. Nyt on kierroksia meinaa tässä hommassa. Tiedit taas. Musta tuntuu, että se pääsi karkuun. Se otti vähän kierroksia tää meidän siinä. Oo. Ja tästä paljon autoa on jäljellä enää. Ei tää käännykään mihinkään. Nyt ikinä saa sitä kiinni. Parempi lopettaa tää. Ei paljon jäänyt jäljelle. Tuli vähän lyhennetty malli ja kavennettu ja kevennetty. Nyt on uusi auto alla. Auto alla, no siinä menee kans, ja täällä on edelleen se epäillyn murhaaja etsinä käynnissä. Ja se oli keltainen auto. No mä kyllä kiinnostais etsiä tää täältä. Katsotaan nyt joka pätkä täältä, mitä me löydetään, että onko se jossain täällä vielä. Jossakin. Rockford Hills. Okei. Eli on vähän täällä ylhäällä, ylempänä jossain ollut tää näköhavainto. No en mä muista sitä merkkiä, mutta mä tiedän kyllä minkä näköinen se auto on. Onko se toi? Noni. Löyty. Mikä sillä on? Mikä helvetti sulla on? On se tää. Ne kutsutaan backupia. Let me see those hands. You're a moron. Mikä me sinä nyt perkeleen pupo? Joo, oli se nää. Tulkaa tekin pihalle sieltä. Mikä helvetti? Pupu tää ole. No niin, tulkaas pihalle. No, se vähän antikliimaksisesti päättyi, kun mä aloin tota pupua kattelee. Täällä on ihan täys kaos taas päällä, kun mä vähän... Attention all units, we have a traffic alert. Target last seen driving a green Albany SUV. Target license plate 82 Mary Mary Ida 719er. All units remain on alert. Okei. Kokeillaan nyt sut läpitte, löytyykö sulta mitään. Ai niin, siinä tuli ukkostakin. Aha. Ukkosvaroitus. Okei, eli se alkaa nyt, kun on ukkosjytinät. Pitäkää poja korvista kiinni. Sähköt on poikki tästä maa. Tällä hetkellä... sä olit jengiläinen, no se selittää. Sähköt on poikki kaupungista. Ja mä pidättelen täällä vaan murhaepäiltyjä. Ase löyty. No niin. Let's go. No. Äkkiä nyt helvettiin täältä ukkosesta. Liiku, liiku. Let's go, let's go, let's go. Täällä on aika karu keli kyllä. Mä nyt nappaan nää tonne. Oi! Putka. Neitsä nyt ukkonen osu sun. Salama löi siihen ja äijä kuoli rattiin. En mä siihen osun. Joo. Mikä mä nyt? Mikäs? No et sä nyt tommosta tee mulle. Tätä ei oteta edes poliisikeikaks, kun mä hoitelen tän ihan oma-aloitteisesti. No, mä laitan luodin kestävät lasit.
No osuuhan se. No niin, heippa. No tanaa. Mä yritän täällä ukkosta ihalla, niin äijä tekee tommosta. Kova on ukkonen. Mitäs me mietittiin jotain katumaasturia? Mutta missähän päin se oli nähty viimeksi? Mä huomannut katsoa sitä infoa ollenkaan siitä. Niin se olis vähän niinku täällä suunnalla. No niin, mä löysin. Tuli niin paljon tietoa, että mä menin vähän jopa sekaisin. Missä se oli? Tuli tietotulva. Et se sinä ollu? No mä sen äsken näin, enkö nähnytkin? Ja toi on vihreä. No voi nyt. Downtown Vinewood. Okei, no. Missä se nyt menee sitten? Siinähän se menee. Noni, ei muuta kuin tien sivu. Ei. No mitä sä teet? Mielestäni sulta kysynyt mitä. Saatana poliisi, mikä se auto nyt katos? Sekin lähti karkuun, voi jumalauta. Tässä on kyllä nyt hommia koko ajan. Tää on ihan hyvä lisä tää modi kyllä. Ei tuu semmoista hukka-aikaa ollenkaan, päinvastoin. Mä en oo kattoon, ettei se piilottele missään täällä. Niin ei oo hukka-aikaa, vaan koko ajan on joku tehtävä päällä. Päällä. Meinaan ne, jotka ei tätä oo itse pelannut, niin ei välttämättä tiedäkään sitä, kuinka paljon välillä tässä on hukka-aikaa, että kuinka paljon joutuu vaan ajeleen ympäriinsä. Tää tuo lisää maustetta vähän tähän. Tämä nyt on jumala. Siinä se menee. Siinä tää nyt menee. Siinä tää nyt menee ja ukkonenkin alkaa taas. Täällä on ukkoskuuro selvästi päällä. Noni, ehkään sua on etitty nyt ihan tarpeen. Mitä? Nyt sitten. Saatana, kun se noin teki? Mitä sinä mun poliisiautooni runnot täällä? Ne nyt mummo helvettiin siitä. Mutta kiitos kun kattelitte jälleen kanalan seikkailuja ja muistakaa tykätä videosta, muista tilata kanava ehdottomasti, jos haluat näitä nähdä lisää. Näitähän tulee ja tulee ja tulee. Jotain randomi pelejäkin voi olla tulossa. En lupaa vielä mitään, mutta toivottavasti teillä on ollut mukava alkuviikko. Tuolla on jo keskellä viikkoa, joten se on moro.